Hei, olen täällä puhumassa kuinka erittäin ylivoimakkaita nuo kuoleman ritarit ovat. Nuo äidinpanijat ovat vitun ylivoimakkaita, että ne tappavat sinut 3 iskulla. Minä yritin tippua kalliolta arabipaskassa, mutta ne kuoleman pitosivat minut takaisin heidän luokseen. Sinä et voi juosta niitä äidinpanijoita pakoon. Mitä vaan yrität tehdä päästäksesi karkuun, ne vain hidastavat sinut jääpallokiviksi. Tai tekevät skorpionit tulemaan tänne. Mitä Blitzard ajatteli? Polttivatko he? Hela. Tarkoitan, mitä vittua on tämä sonnin paska. Haluatko tietää, mikä muu on sonnin paska? Metsästäjät. Kyllä, metsästäjät. Nuo paskiaiset ovat niin vitun ylivoimakkaita, että heidän luotinsa räjähtävät moninkertaisesti sinun naamallesi, ja kun olet kuolemaisillasi, he tappolaukaavat noin 20 biljoonaa vahinkoa. Mitä Blitzard oikein ajatteli? Yhä paska. Minä olin tekemässä taistelutanneria arabipaskassa ja näin druidin karhumuodossa. Luulin, että se oli vitsi, mutta olin aivan väärässä. Druidi iski minua 5000 raateluvahinkoa helvetistä. Tiedätkö, mikä muu on helvetistä? Noidat. Noidat voivat kutsua paholaisia helvetistä ja tee sinä pelkäät. Ja ei voi vittu tehdä mitään. Minkälaista tyhmää paskaa tämä on? Minä tiedän, mikä on tyhmää. Taikurit. Ne paskaosat. Taikurit ovat tyhmiä. Vaikeaselkoiset taikurit voivat hyppiä ympärillä, hidastaa sinut ja heittää taikaohjuksia sinuun, se imettää. Tiedätkö, mikä muu on imettää? Soturit. Ei, olen tosissani. Ne imevät. Kuinka soturi voi kantaa 2 asetta, jotka tarvivat 2 kättä per ase? Kuinka se on kaukosäätimellisesti mahdollista? Ovatko he medusoita, taikka hiimän paskoja? Heidän on täytynyt polttaa hela. Anna minun kertoa sinulle toisesta ylivoimakkaasta luokasta pelissä. Paladiini. Ne paskaosat ovat kuin vitun kissat. Heillä on niin monta elämää, että jos yrität tappaa niitä, he kutsuvat jotain paskaosia, kuplaavat itsensä ja saavat haavoittumattomuuden, ja voivat parantaa itsensä tai käyttää asettaa kädelle, saa täyden terveyden välittömästi. Mitä vittuilua tämä on? Nuo parannukset tulevat tyhjästä sekä samalla puhua kuolemasta. Tiedätkö, mikä saa minut kuolemaan? Shamaani. Ne vitun typerät shamaanit ja heidän tyhmä laavaräjähdys. Se paska osuu minuun noin 10 triljoonaa vahinkoa. Se on tymistyttävää. Tyhmää. Aivan vitun tyhmää. Kuinka vitussa varjopappi muuttuu pieneksi paskapalloksi? Kuinka he voivat olla enemmän ylivoimaisia? Mikseivät soturit voi muuntautua koripalloiksi ja eivät kuolisi koskaan? Koska shakki ei ole pelissä. Siksi. Jos papit voivat muuttua pieniksi palloiksi, niiden voimia pitäisi alentaa niin, että alue heidän ympärillään muuttuisi jalkapallokentäksi, ja konnien potkaisukyky olisi todellakin hyödyllinen edes kerran. Konnat vitun imemät. Ei huonon tyyppinen imeminen. Tarkoitan ylivoima imemistä. Tarkoitan, tiedätkö, mikä ilmestyy tyhjästä. Konnat. Ne vitun paskaosat hiipivät taaksesi kuin vitun hämähäkit taimin ja murhauspaska. He ilmestyvät tyhjästä ja tainnuttavat sinut noin 24 tunniksi. Pohjimmiltaan heräät kuolleena.